Kettunen ja Liimatainen. Lissun baari on auennut. Oho, tuo on hieno ystävä. Eikö Tyynen siskoille? Kyllä. Mitäs tuolla kuuluu? Siellä on se mielenosoitus, mistä minä soin ilmoituksen. Joo, niitä näyttää olevan. Ja rouva Hakkarainen johtaa sitä. Emme suostu mihinkään! Emme suostu mihinkään! Emme suostu mihinkään! Emme suostu mihinkään! Mihinkään suostu! Emme suostu mihinkään! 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 Noniin. Hei, toi oli aika hyvä otto. Mutta pitäisikö meidän vielä ottaa yksi kerta? Koska tuossa oli vielä vähän parantamisen varaa. No se on vasta 47. kerta. Hei. Ammattilaiset tekee tosi monta ottoa ennen kuin valmista. Hei, me tultiin tänne jo 7. Kello on jo 4. Me ollaan tauolle! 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 Mut oli vähän pitkä aamu 7:16. Meni kotiin, poltti koira ja sitten mentiin jo nukkumaan. No ensi viikolla vappuaattonakin kuulemma harkka. Jos ulkoa itsekseen harjoittelemaan. Anu jotain muuta kielää. Moi. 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 Jaha, tää kaikki on paikalla. Joo, hyvä. Joo, tässä on odoteltu jo puolisen tuntia. Herätti 6:00. Mä yleensä pääsen tuon Ollin kyydissä, mutta se nyt taisi unohtaa hakea, mutta mulla kesti aikaa kävellä tuolla keskustassa. En pääse mukaan kyydissä. Joo, just. Joo, millais harjoiteltaisko? Mä aion nyt vetää henkeä vähän. Älä unta nää, että harjoiteltais. Ja vapuaatto, mä en pääs, kun tulee vielä. En mäkään pääse. Sopisiko, että jos nyt 5 minuuttia on taukoa tässä ensin ja saatte... 5 minuuttia. No 15 minuuttia, sekin sopii kyllä mulle. Mitä? 50 minuuttiakin kyllä sopii, ei sekään... Riittää. Joo, niin... Riittää. Ja meneekö sinä nukkumaan ennen kuin tulee pimeetä? Joo. No niin mä voisin tietysti saman tien lähteä, kun... Joo. Moi moi. Niin, mä varmaan kun kyydis pääs takaisinkaan, niin mun menee kuitenkin sitä aikaa tässä, kun kävelee tuon keskustelun. Joo. Voi kauheeta, tuliko sä jo turhaa sitten? Näköjään, joo. No niin. Onhan meillä ensi ilta. 7.6. kello 19. Tervetuloa